presidentti, mitä mieltä te olette EU:n ja Venäjän välisestä viisumivapaudesta? Jälleen kerran kannatan tässäkin Suomen johdonmukaista linjaa, jossa ollaan oltu kannattamassa viisumivapautta, mutta muistutettu aina siitä, että sen taustalla pitää kuitenkin olla varsin pitävä järjestelmä esimerkiksi passien osalta ja passien saisiko tulee teknisesti täyttää sellaiset vaatimukset, että niiden luotettavuus ja uskottavuus on mahdollisimman korkea taso. Nyt me olemme ehkä enemmän pyrkineet siihen, että voimassa olevan säännöstön puitteissa. Me olemme kuitenkin aika joustavia. Siinä mielessä emme jousta säännöistä, mutta joustamme kyllä prosessissa, ettei syntyisi tällaisia mahdottomia viisumijonoja ja suuria ongelmia saada viisumi, jos siihen kelpoinen on. Tässä tarkoituksessa mehän olemme avanneet nyt Venäjällä aika monta toista kymmentä tai vuoden loppuun mennessä tulee 16 täyteen tällaisia viisumin vastaanottopisteitä, jotta se olisi mutkattomampaa. Ja niin kuin sanoitte, tietysti Suomelle on aika suuri merkitys venäläistä turismista, joka on suorastaan ylläpitää ainakin jossain määrin Itä-Suomen kauppaa ja merenkulkua, niin kuin sanotaan. Kun puhutaan tästä asiasta, niin venäläisethän ostavat paljon esimerkiksi kesämökkejä Suomesta. Ja toisaalta suomalaiset eivät pysty ostamaan vastaavalla tavalla vaikkapa Karjalasta halutessaan näitä mökkejä. Miten te, herra tasavallan presidentti, näette tämän epäsuhdan? Minä luulen, että siinä on halujen epäsuhtaa aika paljon myöskin. Venäjällähän on näin, he ovat hyvin tarkoin selvittäneet politiikkana, että heidän rajoillaan on tällainen suojavyöhyke, joka toimii täältä lännestä itään. Ja että he sen vuoksi eivät voi tehdä oikeastaan poikkeusta siinä Suomen kohdalla, koska sitten he joutuisivat selittämään sitä eräissä muissa yhteyksissä, jotka ehkä ovat vähän enemmän delikaatteja. Mutta kyllähän suomalaiset sitten ostaa saavat tuon rajavyöhykkeen takaa, siis Karjalastakin, mutta ei kovin paljon ilmeisesti kauppoja ole syntynyt. Jos sitten puhutaan siitä, että venäläisillä on mahdollisuus ja erityisesti halua ostaa Suomesta kesämökkejä, joka oikeastaan vakinaisia asuntojakin, tai ainakin sellaiseksi kelpaavia, niin minä en sitä kovin pahalla silmällä katsoisi. Voi olla oikeastaan hyväkin asia, että Venäjällä on paljon venäläisiä, joilla on muodostunut aika tarkka käsitys siitä, minkälainen suomalainen yhteiskunta on, ja myöskin intressiä suomalaisen yhteiskunnan hyvinvoinnin puolesta. Palataan vielä hetkeksi Euroopan unioniin. Euroopan unioni on ollut kriisissä nyt viimeisten vuosien